sen. Laula se. Klopson, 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 kloppo, hummalla kirkkoon mennään. Klopson, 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 klopso, hummalla kirkkoon mennään. Ja tullaan takaisinkin. Sitten aletaan vielä kilpaa. Aina silloin tehtiin joulukirkkoon mennä, kuka tuo joulun kotiin, ja kuka tuli kylään enemmän, niin tuo joulun kotiin. I saw that. So you're not gonna get another one of these? Laula taas. Mitähän me laulettaisiin? Kökkörö, kökkön. Kökkörö, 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 hummalla kirkkoon mennään. En minä muista siitä toista versiota ollenkaan. Hummalla mennään, hummalla mennään, hummalla mennään kirkkoon.